Jukka Lehtonen, maailmanliiga on nyt ohi. Päätös ei varmasti ollut sitä, mitä oli suunnitelmissa. No ei, että on ilkeä päättää maailmanliiga tämmöiseen heikkoon suoritukseen itse. No jos vähän tätä peliä katsellaan, eilen 3-0 voitto alla. Oliko se nyt se kuuluisa miina sitten, mihin astutti? Kyllä mä luulen, että se oli, että tämänkin päivän ensimmäinen erä näytti, että se tulee aika helposti ja Egypti sai sen lopulta vietyä ja sen jälkeen he pääsivät hyvään rytmiin ja meidän oli näköjään mahdotonta vaihtaa omaan pelirytmiin. Egyptin hakkurisalaa oli kova kaveri jo Tampereella, eilen hänellä oli pieniä vatsakipuja, mutta tänään näytti olevan kivut kaukana, aika pitelemätön Veikko. Kyllä kaveri oli jotenkin saanut vattansa tyhjennettyä, että sen verran korkealle pomppasi. Ja pakko mainita heidän passari, joka pelasi tänään erinomaisen pelin. Kyllä kokenut Ashraf pelasi erinomaisen pelin. No, yhteenveto Jukka, 4 voittoa, 8 tappiota maailmanliigasta. No, menee ehdottomasti plussan puolelle ja korkeille, että tavoitteena oli olla oman lohkon kolmas ja säilyttää maailmanliigapaikka ja se tehtiin reilusti ja samalla kaavettiin nuo jätit Venäjä ja USA tuossa matkalla, että pakko olla tyytyväinen. Paljon pelaajamuutoksia tähän kesään. Tuntuu, että sieltä löytyy kuitenkin aikamoisia helmiäkin. Esimerkiksi Eemi Tervaportti ja Urpo Sivula, joka tänään oli pois. On, se on erittäin mukava nähdä, että rinki laajenee koko ajan ja pelaajat ottaa roolia, jos toiset jää pois. Se on tosi mukava nähdä. Sun ensimmäinen kausi kapteenina, 19 peliä kaikkia ja EM-kisapaikkaa tavoite myöskin maailmanliigassa täyttyi. Millaista on olla tämän joukkueen kapteeni? No, tosi ylpeä on jätkistä ja ylpeydellä kannan tätä viivaa kyllä sammelvuon jälkeen. Ja toivottavasti pystyy ensi vuonna samanlaisiin suorituksiin joukkueen kanssa. Eli ajatukset on jo ensi vuodessa ja maailmanliigaa ja EM-kisoja luvassa? No onkin tämä nyt viikko ensin ja katsotaan sitten ensi vuotta.